and Cole style. Eli siis näissä on sesamitahnaa, niin kuin se päämaku. Ei muuta kuin ääntä kohti. Öljynen, täyteläinen. Tää on itse asiassa ihan hyvä. Pointseja kyllä siitä, että kerrankin jotain vähän niinku erilaista. Ei ole tulista. Bonusta helppoudesta. Ei muuta kuin keittää vaan ja sitten kaataa mausteet ja sekoittaa. Tosi helppo. Pikkasen semmonen joku jauhoinen maku tässä on. Mut ei se liikaa häiritä. Neljä viidestä, tulisuus yksi viidestä, hyvä on.